Kun mä olin pieni poika sitten, mä katsoin myös niin kuin Suomen televisioa ja Suomen leffat mun mielestä on myös hyvät, että niin kuin Tommi Korpilaisen miehen työleffa, että se on niin kuin, hän on joo. Ja Sulevi Peltolan kanssa se oli yksi kohtaus, että myös hän oli niin kuin, no kyllä, ne on hyvät näyttelijät. Samuli Etelmän on niin kuin veljeni, että kyllä se on uskomaton, että mä olen nyt tässä heidän kanssaan.